Tää sähköpyörä on varustettu vääntösensorilla ja 250 wattin moottorilla, mistä tulee 750 wattia piikkitehoa. Hinta tällä on vaan 1599 €. Eli miten tää vertaantuu muihin tässä kategoriassa kilpaileviin sähköpyöriin ja tarjoaako tää oikeesti sitä vastinetta rahoille? Ja minkälaista tällä on ylipäätään ajaa? Mä oon harrastanut sähköpyöriä vuodesta 2014 asti ja viimeiset 5 vuotta mä oon jakanut mun sähköpyöräkokemuksista videoita YouTubeen nimellä Manaatti, joten laitahan sitä kanavaa tilaukseen ja tutustu mun kanssa näihin uusiin sähköpyöriin, kuten tähän Seamaze Wheel AL26 sähköpyörään. Ja tässä videossa mä vastaan juurikin näihin kysymyksiin ja mä kerron mun ensifiilikset tästä pyörästä. Musta tuntuu, että lähdetään saman tien vähän ajelemaan ja mä kerron siinä samalla sit vähän tarkemmin, että millaisia speksejä ja muuta juttuja tästä löytyy. Mutta ainakin nyt tälleen heti ensimmäisenä niin vääntösensori. Se nyt on ehkä se tärkein osuus tässä sähköpyörässä, koska ihan hirveästi sitä ei tässä kategoriassa nyt on vielä nähty, eli siis tässä täysjousitetussa, mikä tää nyt olisi? Täysjoustettu budjetti sähköpyörä. Polinavustus tuntuu semmoiselta pehmeältä, mutta siinä on myös ihan kivasti jerkkoa. Mä oon nyt asettanut ton 9 asti, että mulla on aika paljon avustustasoja siinä, niin vähän moderoimaan paremmin sitä mun nopeutta. Mutta jos nyt tästä laitetaan niinku polkuvoimaa alas, niin kyllä se niinku tosi nätisti avustaa sieltä. Ja siis en mä tiedä, niinku tää tuntuu jo niin luontevalta ainakin ajaa, että jopa tämmöisellä niinku isollekin avustuksella niin tää vaan tulee semmoiseksi, mulla on supervoimat mun jaloissa ja mä pääsen polkee 1000 ja 100. Huomaako sitä eroa, että tuolla on 250 wattin moottori eikä vaikka esimerkiksi 1000 wattin moottori? No, itse asiassa ei oikein. Mikä vähän ehkä voi yllättää monia, mutta siinä on oikeasti kyllä se, että näistä otetaan sen verran paljon piikkitehoa kuitenkin irti, niin se ero ei oo mitenkään kovin kummonen ja se ei silleen niinku oikein vaikuta muuten siihen ajoon ihan hirveästi. Tää tuntuu aika samanlaiselta niinku tehojen puolesta kuin Vacole CO26 ja sitten esimerkiksi Shengmilo. En mä tiedä, ehkä jopa vähän enemmänkin. Mennään tänne. En tiedä mitä täällä on, niin sinne aina pitää mennä, missä en tiedä mitä siellä on. Täällä on vähän vissiin isot metsäkoneet ajanut, kun telan jälki on vielä tossa tiessä, mutta tämmönenkin suht jyrkkä mäki. Mulla on niinku 3. vaihe silmässä ja suurimmalla avustuksella. En mä mitenkään ihan hirveästi voimaa laita tonne, mutta silleen, että tää tuntuu tosi kivalta. Vauhtikin pysyy ihan semmosena passelina. Ja nyt kun tässä on vähän tämmöistä epätasaisuutta, niin voidaan puhua jousituksesta saman tien. Eli vitsi, mä oon iloinen siitä, että Seamaze Wheel on nyt laittanut parempaa jousitusta. Niin kuin nyt puhutaan jo aika merkittävästi paremmasta jousituksesta kuin vaikka Vacolessa ja Shengmilossa, koska tää on niinku säädettävä. On se hassua tavallaan, että se on niinku hyvä myyntipuhe, mutta tässä kategoriassa se ehkä onkin. Joo, tällä on hintaa semmonen 200, ehkä joissain alennusten aikana niin jopa 300 € enemmän. Mutta se, että tässä on vääntösensori, tämmönen säädettävä jousitus, niin kyllä se mun mielestä ihan hintansa väärti siinä mielessä jo on. Silloin kun jousitus on säädettävissä, niin se on paljon helpompaa suositella ja sä saat sen sopimaan paljon helpommin sulle, kun sitten taas missä ei voi säätää, niin se usein on joko liian jäykkä tai liian pehmeä. Niin nyt kun ei ole tavallaan sitä ongelmaa, niin tää sopii ehkä laajemmalle kuskeille, niin kuin isommalle skaalalle kuskeja niin kuin suoraan, ettei tarvii mitään sen ihmeellisempää. Ja wow, meidän lähtee pitoa ja pidosta puheen ollen. Meillä on 26 tuuman 3 tuumaa leveät renkaat, eli jokseenkin vähän kapeammat, mitä me ollaan nähty.
Joo, Xiaomi Lamax 05 on saman kokoiset, mutta aika monissa edelleen näissä Kiinan sähköpyörissä on ne 4 tuumaa leveät renkaat. 3 tuumaa leveissä renkaissa on tietenkin se, että ne rullaa paremmin ja se tarkoittaa potentiaalisesti parempaa toimintasädettä, mutta 3 tuumaa leveissä renkaissa tämän kokoisena voi olla aavistuksen vaikea löytää ja tavallaan ei ole mitään semmosia ei mitään ihan hirveän laadukkaita kumeja saatavilla, kun taas 26 X4 on kyllä löytyy aika paljonkin, niin kuin löytyy noita Schwalbelta ja muulta, niin tässä on vähän se, että se joudut kyllä tyytyy Kiinan renkaisiin. No, siinä on toki se, että ne ei nyt kovin kalliita oo, mutta silti on se vähän semmonen pieni negatiivinen puoli mun mielestä. En tiedä, oiskohan niinku jotain 2,8 tuumaa leveitä. Niitä ainakin, kun se on niinku plussakoon rengasta, niin niitä ehkä voisikin löytyä. Mutta 26 ylipäätään se on vähän semmonen harveneva genre ylipäätänsä tässä. Niin, enpä tiedä. Mut joo, silleen ne tuntuu ylipäätänsä ihan kivalta. Tämmösiä hiakkapolkuihin ja tommoseen pieneen maastoon, niin on kyllä kiva. Jousituksesta piti mainita vielä se, että vaikka se on tommonen säädettävä ja tavallaan ominaisuuksien puolesta tässä hintaluokassa se on parempaa, mitä on muissa ollut saatavilla, niin se kyllä edelleen valitettavasti jatkaa sitä trendiä, että löytyy muoviset puslat. No, muoviset puslat on ihan tavallaan toimivia tietyssä mielessä. Siinä on se, että sun pitää ne rasvattuna ja vaihtaa ne hyvissä ajoin ennen kuin ne kuluu. Mutta se mikä mun mielestä tuossa nyt taisi lähteä heti ekana kulumaan, niin on se itse ruuvi. Tai se semmonen pultti, mikä menee siinä läpi. Ja se nyt ei ole niin paha, sehän voi helposti ostaa vaan uuden. Mutta joka tapauksessa niin on vähän semmonen, mikä kannattaa pitää huomiossa. Tää ei oo niinku mitenkään ihan hirveän painavakaan pyörä. Eritojan manaatti laittaa. Paljonko tää painaa? Oiskohan joku 30 kiloa varmaan. 31. Mutta tavallaan näillä niin kun tää niinku rullaa sen verran kivasti, et ei mua niinku kyllä se oikein haittaa. Vitsi, toi tuntuu jo aika hyvältä itse asiassa toi jousitus. No niin. Joo, kyllä tää on jo itse asiassa aika paljon kivempi. Ja mä ajattelin, että on niinku silleen, joo, onhan tää parempi, joo, mutta nyt tässä mitä enemmän vauhtia. Mä ajelin 25 kilometriä tossa tiellä, niin nyt kun ajetaan vähän metässä tämmöstä mökkitiepätkää, niin vähän tämmöstä epätasaisuutta koko ajan, niin itse asiassa tuo jousitus kulaa itse asiassa yllättävänkin hyvin. En mä ehkä ollut ajatellut sitä. Sitten jos puhutaan tuosta akusta, niin 48 voltin 17 ampeeritunnin akku, eli mitäs se olikaan? Se oli jotain 800 wattituntia. 46,8 kertaa 17, niin se on 795 wattituntia. No kyllähän mä nyt aika lähelle menin. Mä ehdin 800 wattitunnin 5 wattituntia. 800 wattitunnin akku, eli toimintasädettä, mitä mä nyt tässä on vähän ajellut, niin tommoista 25 kilometriä tunnissa, kun sun pitää polkea siinä aktiivisesti, niin tää tuntuu siltä, ja ton mittarin mukaan nyt vähän näyttäisi, että semmonen 80 kilometriä olisi ihan realistinen. Mutta mä sanon, että 60 kilometriä, niin sen mä tiedän ainakin, että siihen tää varmasti pystyy. Mä yleensä tykkään tosiaan vetää aika isoilla avustuksilla, eli mä yleensä poljen vähän niinku sitä avustusta vasten, niin se on se, mistä mä tykkään. Puoli kaasu löytyy, eli voidaan ajaa myös pelkästään kaasulla. Se on tässä vähän paremman mallinen toi kaasukahva, eli sit saa vähän paremmin pitoa. Sitten tuossa on semmoset kivat gripit, missä on hyvä leputtaa käsiä. Ne pitäisi vähän nostaa tosta, niin sitten ne olisi vähän ergonomisemmat vielä. Nämä jarrut on vähän erikoiset.
Mä niinku tuntuu, että mä oon melkein 100 varma, että nää on jotkut mopojarrut oikeesti. Koska niinku Mamba nimenä kuulostaa vähän tutulta. Sen merkiset jarrut nää on. Mamba. Kahvatkin tuntuu semmoiselta vähän mopomaisilta. Ja niistä joutuu niinku tavallaan puristaa aika kovaa. Niinku, ja ne on niinku 2 sormen ehdottomasti eikä 1 sormen, mitä ne on monesti on ollut. Ja jos sä haluat tietää, että miten toi nopeusrajoitus voidaan poistaa, niin tässä sitten klikki siitä. Paina tästä napista hetken aikaa, sitten tossa on Display Settings. Sitten navigoidaan sinne painamalla tosta ja sitten täällä näkyy toi Speed Limit ja painaa siitä. Ja naputellaan sitä sitten ylemmäs siihen rajoitukseen mihin haluat. Mä itse tykkäisin ehkä eniten pitää se justiin tuossa 3.2, mutta tietenkinhän huippunopeus myös on ihan kiva selvittää. Eli laitetaan se nyt tolleen vaikka 8.5, niin ei se nyt sen kovempaa mene. Tähän saa myös ton salasanan asetettua. Ja sitten täältä Advanced osiosta, niin täältä voi muuttaa. Mä laitoin tän nyt 0-9, mä tykkään, että mulla on enemmän avustustasoja. Ja mä myös nostin tän ampeerirajan, tää oli vakiona 15 ampeeriin, niin suosittelen laittamaan 20, koska sä saat aika rutkasti lisää tehoa, 25% kuitenkin. Ja sitten tästä saa näitä vähän säädettyä nimenomaan, että kuinka ärhäkkä se on se avustustaso ja vähän, että kuinka ärhäkästi se sieltä alkaa ja muuta semmoista. Niin tää on tosi siistiä, että tästä saa näinkin hyvin sitten asetettua. Täältä informationista ei löydy oikein muuta kuin toi softanumero. Ja noin. Nyt fillari kulkee. Nimittäin onhan tää aika kivaa polkea myös tämmösiä vauhteja. Ja tässähän vähän vaihteet näyttää loppuvan. Mä voin vielä polkea 40, mutta siitä eteenpäin, jos mä haluan vielä vetää, niin kaasupohjassahan voi, mutta näyttää vähän niinku huiputtavan siinä 40 paikkeilla. Ainakin tämmöisellä hiekkatiellä, mutta ei 40, kyllä sähköpillarilla on kyllä aika kova vauhti. Mutta tämmöisessä mökkimaisemassa, niin onhan tää nyt aika cool. Pääset kuule naapurimökkiin rivakkaan. Ai että. Joo, kyllä mä melkein tykkään näistä 3-tuumaisista vähän enemmän. Ne 2,7,5 ja 2,8 tuumaa leveät renkaat oli pitkään mun lempirenkaat ja on niillä mulla mun sydämessä edelleen paikka siellä. Niin pari vaihdetta vielä lisää, niin mä voisin polkea tällä niinku täysiä koko ajan. Nyt tämmöstä vauhtia, jos mä poljen, niin kyllä se melkein 50 menee. Mutta aika sotkemiseksi toi menee kyllä autojen pyörityksen osalta. Vaikka mulla se Siemens VLT20, niin siinä vähän kyseenalaisti niitä design-juttuja. Kyllä mä vähän kyseenalaistan tässäkin takahaarukan niinku ulkonäköä. Se on vähän erikoinen, se on tosi kurmikas. Se ei niinku välttämättä solju tän koko rungon kanssa ihan niin nätisti, mitä monet muut. Mutta en mä tiedä. Taas toisaalta tässä hintakategoriassa niin ehkä ulkonäkö ylipäätään ei ole se, mitä sä niinku haet. Vaan sä haet sitä semmoista käytännöllisyyttä, kunhan pääset. Sä haluat sen täysjousituksen mahdollisimman halvalla. Kyllähän tää sitä tarjoaa. Et eihän niinku... Ei. Eli vertaantuko hyvin? Kyllä. Ei oikein jätä sinänsä kovin paljoakaan. No en mä tiedä, ei tää kyllä jätä mitään kaipailemaan. No. Jalka on kyllä vähän semmonen, että se on vähän liian korkea. Se oli sama Vakolassa kanssa. Jos mä en oo ihan väärin, niin mun mielestä Siemens Wheel tekee kyllä Vakolet. Onko tää vastinetta rahoille? Kyllä mä sanoin, että on. Mä pitäisin silti mielessä justiin tän muovipuslien ylläpidon. Se on semmonen, mitä mä kyllä ehdottomasti pitäisin mielessä. Koska jos sä tiedät itsesi sen verran hyvin, että sä et usko, että sä tulet huoltamaan sitä niin aktiivisesti, niin sit mä sanon, että älä osta.
se on niinkin yksinkertainen keissi. Jos sä uskot siihen, että sä pystyt huoltaa sitä ja aiot myös ylläpitää sitä, niin hei, käytä sitä koodia ja laita pyörää tilaukseen. Näitä ei ihan hirveästi nyt ollut siellä varastossa. Päivästä on näköjään niinku sieltä menee nämä pyörät ihan kuin kuumille kiville, niin jos kiinnostelee, niin kannattaa laittaa sitä tilaukseen. Mun ymmärtääkseni tästä Seamaze Wheelin mallistosta ei ole tulossa nyt mitään alennuksia ainakaan hetkeen. Mä laitan heti tonne videon kuvaukseen, jos on. Ja sieltähän löytyy muitakin linkkejä, kuten toi mun Discordi, että jos sua kiinnostaa tulee juttelemaan sähköpyöristä tai jotain muuta, jos sulla tulee ongelmia sähköpyörin kanssa, niin sitten voi tietenkin jättää kommenttia tänne YouTuben puolelle, mä vastailen siellä parhaani mukaan. Ja ei, musta tuntuu, että se varmaan tiivistääkin tämän sähköpyörän ensifiilikset. Vähän parempi tää vaihtaja Shimanolta. Tässä on 8 vaihdetta itse asiassa, eli näissä on yleensä ollut 7, niin 1 enemmän. Ihan nice. Mä myös tykkään tästä näytöstä, koska tää on vähän pienempi kuin normaalisti. Vie vähemmän real estatea tästä ja ehkä vähän tyylikkäämpi. Tää on itse asiassa aika kirkas kuitenkin, niin näkyy tosi hyvin. Valitettavasti tuo prosenttiluku ei ole ihan hirveän tarkka. Varsinkaan nyt mä oon ajanut kuitenkin tänne asti ja näyttäisi 100%, mikä ei kyllä 15 kilometristä kyllä ihan tuu. Eli tossa kun mä pysähdyin, niin mulla näytti, että se oli 86% muistaakseni. Niin tää on edelleen näissä key displayn vähän ongelmissa. Valitettavasti tota ei saa vaihdettua voltteihin. Olisi ollut tosi kiva, vähän tyhmää, että niissä muissa key displayissa kyllä saa. Niin mä en ymmärrä, että miksi tässä ei. Joten, mutta no asetukset ehkä korvaa sen mulle sitten, mutta silti tuo toimintaselitään arvio voi olla aavistuksen verran haastavaa.